Morjesta! Tällä videolla tehdään kuljettaja pieneen 1.18 skaalan RC-autoon. Mitoitellaan kuskia ja skaalataan sopivaksi tulostusta varten. Tehdään sitten maastossa skaalahenkinen, rauhallinen ajelu. Katsotaan miten tämä auto vakiona käyttäytyy ja miltä tulostettu kuski näyttää tositoimissa. Tervetuloa mukaan! Yksi hyvä asia tässä JCX-autossa on kirkkaat ikkunat ja ihan siistin näköinen sisusta, joka kaipaa ehdottomasti kuljettajia. Innostuin ajatuksesta, että kokeillaan, miten näin pienen auto onnistuisi tulosta kuski. Monissa halvoissa ja ehkä jopa hiukan kalliimmissakin skale-autossa on aivan mustat ikkunat ja sisusta ei ole ollenkaan. Katsotaan miltä tällä kopan alla näyttää. Valo tässä autossa on 3 mm LED:llä. Ainakin nämä korissa olevat. Johotus on hyvin ohutta ja tämä näyttää ihan niin kuin käämilankaa olisi. Ihan siististi on kuitenkin piilossa välikaton alla. Mitataan sitten millainen tila on käytettävissä. Penkin leveys on noin 25 mm. Toki kuski voi olla hieman leveämpi. Penkin ja ikkunan välissä on hieman vielä tilaa. Korkeutta niskatuen yläossa on noin 35 milliä, joten ei ole suuren suuri. MakerWorldin sivuilta löytyy ihan siistin näköinen kuski. Tämä on 1/10 skaalan, eli selkeästi isompi, mutta tästä saadaan kyllä helposti skaalattua sopivan kokoinen. Piirustelen paperille mittoja, johon skaalauksessa olisi tavoite. Ratin ja penkin väli on aika lyhyt ja jalolle ei ole kyllä tilaa. Pitää ne varmaan lyhentää jalkoja suhteessa muuhun kroppaan. Joo, lähdetään skaalaamaan mallia. Ajattelin lähteä liikkeelle mallin käännöllä. Käännetään tämä mahdollisimman luontevaa istuma-asentoa. Tästä voidaan sitten laskea ikään kuin penkin päälle istumaan ja sitten voidaan leikata ylimääräiset pois. No nyt siinä istuttaa pienessä takakenossa, että olisikohan se aika lähellä siinä. No niin, nyt meillä näkyy tässä mallin mitat, mistä lähdetään skaalausta tekemään. Ja valitaan tässä vaikka nyt Z-akseli, eli mallin korkeus, ja tähän kohtaan niin meillä oli se 38 milliä, eli tämä melkein puolittuu tämä koko tässä. Ja myöskin X- ja Y-mitat on nyt suurin piirtein samalla kartalla. Jalkatilaa tuossa ohjaamossa nyt ei kyllä ole, joten pikkusen joutuu polvia lyhentämään. Ja minä teen sen nyt tämmöisellä Negative Part-työkalulla. Tähän on varmaan hyvin monta tappaa tehdä tässä slicerissa, mutta itse olen nyt tämän oppinut. Ja samoin myös penkissä on sivutoppaukset, niin tehdään niihin samalla tavalla tilaa otetaan jaloista pois. Tässä näkyy nyt miten lähtee tuloste rakentumaan, että pikkasen ehkä tuli otettua liikaa näistä toppauksen kohdista pois, mutta se ei haittaa, ei näy sieltä.
Sittenpä tämä alkaisi olla valmiina tulostuksessa. Katsotaan vielä, miten nämä vihreät tukirakenteet tässä nousee. Minä tulostan tämän nyt 0,08 kerroskorkeudella, että tulisi mahdollisimman siisti ja ei kun tulostus käyntiin. Tällainen malli sieltä nyt kuoriutuu. Ihan hienosti näkyy tarkat yksityiskohdatkin. Sovitetaan, miten se tähän nyt istuu. Kädet on hieman korkealla, mutta näitä on helppo säättää lämmittämällä. Omaan silmään tämä tuloste oli kuitenkin nyt ehkä aavistuksen pieni, niin päädyin sitten tulostamaan uudelleen, että pikkusen suuremmalla skaalauksella, että noin 4 milliä korkeampana ja laitoin sitten vielä puseron väriä ja Revellin pensselimaaleilla. Laitettaisiin pienempi toiselle penkille, niin nähdään koko eroa. No niin, siinäpä se tämänkertainen pajaosuus oli, niin lähdetään nyt nautiskelemaan ajelusta ulos. Auto on tosiaan aivan vakiokuntoinen. Ja tämähän etenee ihan mukavasti näinkin. Pitää toki välttää suuria kallistuskulumia, että helpostihan sen saa kippaamaan, kun painopiste on kuitenkin suhteellisen korkealla. Vantteihin painotus voisi olla seuraava, mitä tälle voisi tehdä, että se voisi parantaa käyttäytymistä kyllä. Ja mukavinta tällä on ehkä semmoinen hidas ajelu ykkösvaihteella, että tämä jaksaa tosi hyvin vääntää hyvin hitaassa nopeudessa. Muutamissa kohdissa kyllä huomaa, että jos olisi painotetut vanteet, niin varmasti auttaisi pysymään renkaita paremmin maassa. Että esimerkiksi tässä niin voisi tulla vähän luontevammin.
Auto on toiminut nyt oikein hyvin pienen korjauksen jälkeen, josta teinkin aiemmin videon. Ja jos se kiinnostaa, niin käy ihmeessä kurkkaamassa. Ja peukut, jos viihdyit tänne saakka. Otetaan vielä viimeinen haastava kivien ylitys tähän loppuun. Ja kiitos kovasti seuraamisesta ja morjesta vaan.